Tervetuloa takaisin kirjoituspöydälle podcastin pariin. Tällä kertaa osa 36. Meillä vieraana Anitta Iso-Ahonen Tampereelta. Anitta on siitä mainio tapaus, että onpa julma tapa puhua ihmisestä. Anitta on mukava ihminen ja sitten mä vaan käsittelen Anittaa tapauksena. Heti mennään metsään. Yhtä kaikki. Anitta on siitä mukava ihminen, että mä oon koko sen ajan, mitä mä oon komiikkaa tehnyt, niin törmäily Anittaan siellä sun täällä. Ja Anitta on pyörittänyt aikanaan Huurupiilossa sellaista todella pientä treeniklubia tuolla Tampereen Kalevassa. Hyvänä aika, mun Tampereen tuntemus on vähän ohkasella. Mä aion olettaa, että se on Tampereen Kaleva, jossa Huurupiilo sijaitsee. Siellä on pyörittänyt sellaista pientä klubia, joka on ollut hirveän sympaattinen. Siinä mahtuu suurin piirtein yhtä paljon koomikoita kuin noita yleisön jäseniä. Ja siellä sitten aina testataan uusia juttuja. Siellä on ollut jotenkin hirveän lämmin fiilis. Ja oikeastaan sen fiiliksen mä aina assosioinut. Huomaatte, että nyt ollaan vaikeiden asioiden äärellä, kun käyttää monitavuisia sanoja. Se on se fiilis, minkä mä oon assosioinut aina Anittaankin, että Anitta on ollut lämmin aina mulle, kun mä oon tavannut. Ja vaikka oikeastaan, koska Anitta käsittelee rankkoja asioita stand-upissaan, niin se lämpö on oikeastaan se, joka mahdollistaa sen, että voi käsitellä niitä rankkoja asioita. Anitta on joskus viitannut itsensä Tammelan Rivoriittana ja hän on tullut valituksi kukkaislähettilääksi Tampereella ja kaikkea tällaista. Ja kaikki tämä puhumalla kovista ja vaikeista aiheista, niin kirosanoja ja eritteitä säästelemättä. Joten tällainen yhdistelmä saadaan, kun kerätään monta erilaista vaikutetta yhteen. Päästetään Anitta ääneen. Joten tervetuloa. Kuten edellisissäkin jaksoissa, mä en ole ottanut sellaista rohkeita muuvia, että mä itse esittelisin vieraan, koska vieras yleensä tietää paremmin, kuka hän on. Joten kuka olet? No hei vaan, kiva kun pyysit mut mukaan tänne 1874 podcastiisi vieraaksi. Ei se ihan... 36. Joo, okei. Eli mä oon Anitta Ahonen, stand-up-komikko Tampereelta ja käytän taiteilijanimeä Iso A ja joskus Tammelan Rivoriittanakin tunnettu. Ja rakkaalla lapsellahan on monia nimiä, niin mäkin oon saanut kaikkia lempinimiä. Aivan. Sä oot tehnyt pitkään ja sullahan oli joku aivan absurdi keikkamäärä jo takana. Paljonko niitä olikaan? Jo viimeisin merkintä, minkä mä jostain löysin, oli 2150, että saattaa vähän heittää plus miinus sinne päin. Et jostain kohtaa mä niitä rupesin laskeen, arvioin ne alkupään keikat sillä tein 30-40 vuodessa ja sitten jostain rupesin niinku oikeasti laskeen. Eihän sillä nyt oikeastaan kellekään mulle merkitystä kuin mulle itselleen. Olen voinut juhlia esimerkiksi 1000 keikkaa ja 2000 keikkaa mä en sitten juhlinutkaan ja ne menee vaan sitten, nyt vaan odottaa, että pääsee tekemään keikkaa, niin aivan. Vähän niin kuin omalla painollaan. Aivan, eihän sillä niin kuin lukumäärällä muuta kuin, että saa vaan jonkunnäköistä skaalaa, että se lukumäärä on ihan absurdi. Niinpä. Toi tarkoittaa sitä, että sulla on myös niin kuin vuosia takana enemmän kuin yksi tai kaksi, mistä asti sä ootkaan tehnyt? Mä lasken tämän niin kuin ammattilaisuuden alkaneeksi vuodesta 2005. Eli kun mä oon jäänyt Elisalta päivätöistä pois, niin sen jälkeen mä pääsääntöisesti en ole tehnyt mitään muuta kuin komiikkaa. Vähän käväsin tekemässä puhelinmyynti
työtä ihan pikkusen, mutta muuten on ollut sitten ehkä jotain viestinnän opetusta tai kolumnin kirjoittamista tai stand-upin opettamista, mutta ne on mennyt siinä samassa kuitenkin, kun mä oon keikkaillut. Että keikkailu on ollut niin kuin se, ja stand-upin tekeminen ja se päätoiminen tulonlähde. Aivan. Mikä sut ajo stand-upiin alun perin, että sä sanoit, että 2005 ammattilaisena, mutta ilmeisesti sitä ennen amatöörinä. Joo, ja kyllä ihan amatöörimäisesti. Amatöörimäisesti varmaan kyllä vielä silloin 2005kin, mutta tämä oli siinä vaiheessa 2000-luvulla, tämä oli niinku semmoinen selkeä B-suunnitelma elämässä, mitä kohti mä niinku halusin mennä. Et se stand-up vaivasi ja kiinnosti mua niin paljon, ja sitten lähdin niinku nelikymppisenä kohti unelmaa ja tekemään sitä haaveista totta. Et sitä ennen se oli ollut 90-luvulla vähän semmoista kokeilua, ja en tiedä mistä oikein se inspiraatio lähti, kun ei ollut ainakaan naispuolisia esikuvia kauheasti, eikä esiintymismahdollisuuksiakaan, eikä mitään, että kun en hengailun noitten suokkaariku ja noitten niin kuin lähimaastossa, niin jäi niin kuin tavallaan se Hämeenlinnan nousu kokematta. Että ei ollut tekemistä, en tuntenut Rikua silloin vielä, niin ei, en ollut siellä Club Act Onea perustamassa, enkä mitään tämmöisiä, enkä edes niin kuin esiintymässä siellä saatista perustamassa. Aivan. Sä mainitsit, että tämä oli suunnitelma B. Mikä oli suunnitelma A? No se oli varmaan se palkkatyö, missä mä niin kuin olin silloin. Mä olin www-tuottajana tai mitähän helvetin webmaster-titteleitä mä keksin. Itse asiassa mä olin siis projektipäällikkönä siinä viimeisessä vaiheessa. Mä vedin koko Elisa-konsernin intranet-projektia. Ja pikkusen oli sellainen dropout-humanisti pohjalta aika haastavaa ja vaikeaa ja keskellä organisaatiomuutoksia. Että siellä tehtiin intranettia 5000 hengelle, ja sitten kun se valmistui 3 vuotta sen jälkeen, kun mä olin lähtenyt, niin Elisassa oli väkeä enää silloin 3000 henkeä. Siinä on sellainen pieni käppi, että ei se ollut mun vika, että se projekti ei valmistunut. Mä en ollut ihan niin paska ihmisenä enkä projektipäällikkönä. Mä kävin yhden projektipäällikkökurssinkin sen jälkeen, missä mä kävin nuolemassa haavoja. Mä olin ajatellut, että mä oon aivan sysi paska, kun mä en saa yhtä niin kuin nettisivuprojektia valmiiksi. Siinä oli niin paljon kaikkia järjestelmiä takana. Ja silloin niin kuin, tavallaan kaikki, mikä nyt on esimerkiksi Zoomit ja kaikki nämä niin kuin kokoukset ja tämä vuorovaikutus tällainen verkon kautta, niin on ihan arkipäivää nyt varsinkin korona-aikaan. Silloin se oli vielä vasta semmoinen haave tavallaan, että niin kuin tehtiin web 2.0 tai intranet 2.0, että saataisiin vähennettyä kokouskuluja ja voitaisiin hoitaa niin kuin palavereja tällainen verkon yli, mutta mä en varmaan itsekään oikein tiennyt, mitä mä olin niin kuin suunnittelemassa. Ja kun nörtit ei kertonut. Ja sitten sä ajattelit, että tehdään jotain helpompaa, eli pakotetaan niin kuin huoneellinen ihmisiä nauraan 4-5 kertaa minuutissa johdonmukaisesti 25 minuuttia putkeen kävi, mitä kävi. Joo, ei kun siinä oli se, että kun mä koin, että mä olin vähän niin kuin pellenä työelämässä, niin sitten mä ajattelin, että no mä voin lähteä sitten niin kuin kokeilemaan tätä pelleroolia ihan sellainen kokopäiväisesti. Että nyt riittää. Ja tietysti kun sai kultaisen kädenojennuksen 10 kuukauden palkan, niin se mahdollisti sen, että oli aika kivaa silloin vuonna 2005, vaikka oli niin paljon keikkojakaan vielä, mutta tuli aina palkkaakin. Että sehän oli niin kuin optimaalista. Oli vähän niin kuin eläke tai apuraha siinä kohtaa. Siihen kun pääsis. Eli sen apuraha. Eli sun niin kuin toi vinkki aloitteleville koomikoille on, että hankkikaa ekana niin kuin 10 kuukauden palkka silleen, että ei tarvitse tehdä mitään ja sitten ruvetkaa tekemään juttuja. Niin, että ennen kuin jätätte sen päivätyönne, niin varmistakaa joku taloudellinen backup siihen. Mutta hei, aika on ollut silloin siinä kohtaa niin, kuin niin toinen, että nyt on niin kuin alalle tulijoita on paljon enemmän ja pohja on niin kuin laajempi. Et ota huomioon, että silloin 2000-luvun alussa ei esimerkiksi siis naiskoomikoita ole ollut. On ollut Heli Sutela ja Chris oli voittanut kisan 2002 ja Ismo voitti 2003. Ja nyt on okei, nyt on voittanut niin kuin vuoden stand-up-tulokaskoomikko kisan 2 kertaa nainen peräkkäin. Mm-hmm. Et se, että niin kuin, mä oon osunut sellaiseen saumaan, että tekijöitä ei ole ollut. Mä oon tehnyt niin kuin kaikkea laidasta laitaa harjannostajista yksityiskeikkoihin, klubikeikkoihin. Ei ollut mitään isoja salikiertueita silloin, enkä olisi niihin kyllä varmaan päässytkään. Eli mä en ole ollut siinä eturivin
koomikkona, koska mä en ollut niin hyvä. Et Jalvan Pekka sanoi mulle joskus, että se on varmaan aika yksinäistä puuhaa, mitä sä teet, koska mä kävin niin paljon tavallaan yksityiskeikoilla. Mm. Hankkimassa sitä kokemusta ja ottamassa turpiin ja kaikkea siltä väliltä. Ja hankkimassa elannon siinä samassa, jos ei pysty vetämään 15 klubikeikkaa kuukauteen, niin jos niitä klubeja ei vaan ole. Niinpä. Niin, koska onhan se nytkin tavallaan niin kuin se tilanne, että klubeja on vähemmän ja tulokkaita on enemmän. Eli tavallaan niin kuin tietysti mitä monipuolisemmin jotenkin sitä alaa osaisi hallita. Ja plus se, että silloin, no jonkin verran varmaan ihmisiä oli radiossa töissä ja telkkarissakin, mutta se, että nämä kaikki ohjelmat, mitä säkin oot ollut käsikirjoittamassa, niin eihän niitä edes ollut silloin. Paitsi Uutisvuot. No, Uutisvuot oli, mutta se tuntui niin kaukaiselta ehkä ainakin mun näkökulmasta, että mä olisikin esimerkiksi osannut haaveilla tai tarjotakaan itteni. Ei mullakaan edes käynyt mielessä, että se olisi millään tavalla mahdollisuuksien rajoissa, että siinä kun Pohjois-Haukessa pienessä opiskelijasolussa katsoo sitä telkkarista, niin ei tule sellainen fiilis, että joo, tässä pari juttua tapahtuu tämän jälkeen ja sen jälkeen mä kirjoitan noita vitsejä, se ihan yhtä todennäköisenä olisin pitänyt, että niin joo, ja sitten kun mä vastaanotan Nobelin rauhanpalkintoon, niin mitäs mun pitäisi sanoa siinä? Aivan. Niinpä, mä en päässyt edes Uutisvuotoon vieraaksi. Pari kertaa on ollut semmoisia läheltä piti tilanteita, mutta ei ole, niin kuin julkisuus ei ole riittänyt siihen, että olisi läpässyt sitten niin kuin tuottajan tiuhaa seulaa. Nyt terveiset tuottajille, no, mutta ohjelma on loppunut, niin nyt tuo ei enää kerkeä. Ei haittaa. Joo, oliko sulla muita niin kuin, noita ambitioita tämän huumorin lisäksi? Oliko sulla teatteria tai draamaa tai muuta? No oli joo, koska siis mä oon muuttanut Juupajoelta 84 Tampereelle opiskeleen yleisen kirjallisuustieteen draamalinjalle. Sinne mä pääsin jo toisella yrittämällä ja teatterikorkeakouluun ja Nätylle en päässyt. Hainko mä varmaan ehkä jotenkin 6 kertaa yhteensä. Niihin niin kuin jossain vaiheessa niin kuin mä sitten uskoin, että ei musta nyt kyllä näyttelijää tule sitten tekemälläkään. Mutta se, että saihan sieltä yliopistolta sai kuitenkin niin kuin teatteriin liittyviä teoreettisia opintoja ja sosiologiaa ja tiedotusoppia ja kaikkea semmoista, mistä on ollut niin kuin elämässä muuten hyötyä. Mutta se akateeminen maailma tuntui niin, kuin niin vieraalta ja kaukaiselta ja mun kaikki lahjakkaat kurssitoverit hakeutu teatteriin näyttelijöiksi, ohjaajiksi, dramaturgeiksi. Sitten mä aina koin, että onko mä se ainoa paska, joka on niin lahjoton, että musta ei ole mihinkään. Sitten mä lähinkin olin tehnyt teatteriporukassa lastenteatteri, että tein mä harrastajateatteria ja olin ylioppilasteatterissa ja jossain. Ja sitten vaihdoin tämän teatteriporukan eli TPO:hon eli Tampereen puhelinosuuskuntaan. Et lähdin sinne sitten seikkailemaan pikkuretkelle melkein 18 vuodeksi. Hankkiin elämän kokemusta ja esimerkiksi eläketurvaan. Eläketurva ja sitten leivän päälle voita. Ja leivän päälle voita, että sen jälkeen sitten mä koinkin, kun mä sitten ryhdyin niin kuin vapaaksi taiteilijaksi, että tavallaan mä palasin semmoiseen niin kuin mielentilaan, mikä oli ollut silloin niin kuin opiskeluaikana, että semmoinen samanlainen vapaus. Tosi varmaan on tehnyt niin kuin enemmän töitä kuin opiskeluaikana, että mä oikein hiffannut, että mitä se akateeminen maailma tarkoittaa. Se oli vähän liian iso hyppy niin kuin tuunari, yksinhuoltajaäidin hoteista ja duunariperheestä niin kuin ainakin akateemiseen maailmaan. Ja se meni niin kuin yli ja tosi lujaa ja korkealta ja ohi. Ja kai se oli liian vaikeaa, eikä ollut oikein motivaatio eikä ambitioita niin kuin siihen suuntaan. Aivan. Jos mennään tähän niin kuin komediaan, koska pohjimmiltaan tämä on komedian kirjoittamista kertova podcasti, niin millä tavalla sellaiselle, joka kysyy, että no millaistas huumoria sä teet, niin miten sä kuvaisit sitä? Jaa, no se on semmoista elämänmakusta keski-ikäisen ylipainoisen naisen elämäntarkkailua. Että onhan ne aiheet niin kuin tässä matkan varrella niin kuin muuttunut henkilökohtaisemmiksi, enkä välttämättä niin kuin kun mä kirjoitan niitä juttuja, niin mä en ajattele ehkä, että nyt mä kirjoitan tässä vitsejä lavalle, vaan mulla on aiheita, joista mä lähden kirjoittamaan asioita auki ja miettimään niihin punchlineja. Ja sitten mä käyn niitä testaamassa ja
sitten jos niistä tulee hyviä, tai ehkä mä käyn testaamassa ja katson, että on ihan tämä toiminut pätkääkään. Että semmoista myllytystä ja brainstormia, tavallaan tuotan sitä tekstimassaa, josta sitten niin kuin syntyy niitä juttuja jossain kohtaa, jotka jää ohjelmistoon elään ainakin vähäksi aikaa. Kirjoitatko sä ihan niin kuin isomman kasan materiaalia mustaa valkoisella vai puhutko sä sen materiaalin? Kyllä mä yleensä sen aika lailla niin kuin lähestulkoon, tai siis mä kirjoitan sen 100%, mutta sitten kun mä keikalle esittää sitä, niin mä en meinaa koskaan oppia edes omaa tekstiä, niin että mä siinä mielessä, niin kuin, se on, kun mä en meinaa oppia sitä omaa tekstiä, niin saatiin sitten, että mä oppisin jonkun muun kirjoittamaa tekstiä. Niin sitten mä nauhoitan sitä ja sitten mä kuuntelen ja tavallaan lisää, jos se improvisaatio tai se tilanne on tuottanut sitten jotenkin jotain lisäjuttuja. Se on se vähän hidasta, että harvoin ne jutut nyt ihan niin valmiita sitten kuitenkaan on, kun niiden kanssa menee sinne lavalle. Että onneksi vuosien kokemus on kuitenkin niin kuin tehnyt sen, että kehtaa mennä niiden raakileitteensä kanssa sinne treeniklubille. Mm. Ja varsinkin kun käy Tampereella, ettei tarvitse välttämättä matkustaa mihinkään, niin on sellaiset turvaolosuhteet, että ei se nyt haittaa, vaikka se keikka aina lähtisikään, varsinkin kun se on treenikupi. Siellähän ollaan testaamassa niitä ituja. Ja joku kysyi multa just Twitterissä, että onko sulla uutta materiaalia nyt kasassa, ja sitten olen nyt jotain listaa laittanut jonnekin Evernoteille, niin tajusin, että mulla olisi just sen verran niin kuin jotain matskua, mitä mun pitäisi mennä johonkin klubille testaa, lukee ääneen ja höpötteleen, että ei niistä valmiita tule, jos ei niitä pääse johonkin niin kuin vähän möyhentään. Mm, ja sitten kun ei ole deadlinea, että nyt pitäisi tälle keikalle kirjoittaa uutta materiaalia, niin niinpä. Ei ihan samaan tapaan synny. Että mä ajattelin, että mulla olisi nyt hieno mahdollisuus niin kirjoittaa koko setti uusiksi, niin en ole saanut kyllä paljon aikaa, mutta kaikkea muuta en kuin settiin muuta kuin siipaleita, mutta sitten kaikkea podcastia ja sitten muita huumorijuttuja päässyt kirjoittamaan. Mut mä menen keikalle varmaan, mä esittelen pakastimeni sisällön, että mitä mulla on täällä lasagneja ja rieskoja ja kaikkea. Mä oon siivonut mun vaatekaapin, en ole muja siivonut, mä oon tehnyt kaiken näistä listaa niin kuin monet muutkin, että nyt mä laitan elämäni kuntoon, nyt mä järjestän niin kuin kaiken. Nyt mä teen kuolinsiivouksen. Aika nopeasti se meni ohi. Vittu, en jaksa, kun mulla ei ole motii. Mä en jaksa tehdä tämmöisiä. Ja mä sain eilen tehtyä TE-keskuksen selvityksen. Lähetin veroilmoituksen ja apurahahakemuksen osa 2. Tuskin, musta tulee apurahataiteilija vieläkään, mutta ainakin on nyt yritetty, että ei sit harmita. Ainakin puitteet kunnossa, eli harjoiteltu lomakkeiden täyttöä. Joo, kyllä, loputtomasti. Joo, taidetta ei ole kyllä tullut tehtyä, kun taidepaikat on kiinni. No nimenomaan. Joo, jos monet kysyvät, että onko kaikki, mitä niin kuin lavalla puhutaan, niin onko se totta, niin nyt paljastettiin, että ei tämä ole totta, että sä et ole todellakaan siivonut sitä vaatekaappia. Joo, en. Joo, tällaisia taiteellisia vapauksia pitää joskus ottaa. Kyllä, mutta jutuissahan on aina niissähän on aina joku tietynlainen todenperä. Että mulla on joku osa niistä jutuista lähestulkoon on totta. Mutta sehän on hauskaa, että ihmisethän ne kuulee, mitä ne haluaa, ja eihän ne niin kuin ymmärrä ja muista sitä, kun ne on kuullut sen. Ei nyt ihan, osa saattaa tulla kysyä, että niin oliko sulla se rintasyöpä. Mutta ylipäätään ne, jotka kuulee mun juttuja gynekologisesta syövästä, niin ne tulee tietysti kysyä, että oliko sulla se syöpä oikeasti. Enhän mä nyt puhuisi siitä, jos ei mulla olisi ollut sitä syöpää. Siinä olisi aikamoinen meininki vääntää sellaiset 5 vuotta matskua aiheesta. Ja onko se syöpä? Ei, mutta mä vaan kuvittelin. Niin. Tämä on niin kuin Jim Jeffreysillä oli joku syöpäjuttu. Mä olen sitä katsomassa. No on se vähän sellainen, niin kuin muahan nauratti se ihan hirveästi, mutta eihän se nyt ollut mikään, sehän on vaan fiktiivinen juttu, mutta se silti tietysti naurattaa. Joo, tosiaan syövästähän sä teit, niin kun, kuten myös allekirjoittanut, niin tämä yhdistää meitä, että ollaan aiheesta kirjoitettu paljon, niin silloin kun tilanne oli päällä, niin oliko sulla fiilis, että niin kun,
tästä pitää ehdottomasti kirjoittaa, vai oliko sille, että niin kuin, voinkohan mä kirjoittaa tästä ikinä? No oikeastaan ei kumpikaan, vaan se lähti niin kuin tavallaan siitä, mä nyt olen miettinyt sitä nyt tänä korona-aikana, mä en nyt ihan tavoita sitä, koska se motivaatio lähti silloin siitä, että koska mulla ei tapahtunut niin kuin mitään, kun se syö, niin se tuli niin kuin juttuihin tavallaan sen takia. Mutta se, että okei, se oli niin kuin ainutlaatuinen ja omakohtainen ja näin, mutta esimerkiksi verrattuna nyt siihen, että hei, nyt kun on tämä korona, niin koska se on niin kuin kaikille nyt niin tuttua jotenkin niin kuin se, että mä kertaisin uuden setin pelkästään koronasta, niin voi helvetti miten tylsää, että varsinkin, että jos kaikki muukin tekee, että täytyisi olla tosi raikas se uusi näkökulma sitten siihen koronaan, että se ei ole niin kuin samanlainen, tai se aiheena ehkä unohtuu tai häipyy syrjään, jos kun tämä tilanne muuttuu. Ja kaikki mahdolliset kulmat on pelattu kertaan tai kahteen, että kukaan ei ylläty, että sä rinnastitkin tämän niin kuin vanhan perinteisen puisen pöytäpelin ja sitten tämän viruksen, että olipas nyt hassun hauska. En ollut ikinä ennen kuullutkaan muuta kuin joka ainoa päivä isävitsinä Facebookissa. No niinpä. Tai sillä lailla, että koronahan kurkusta alas, polut, klotta. Ostetaanko vähän maskeja Tiina Jylhältä? Niin kuin se, että ne on hauskoja sinä hetkenä, että tavallaan kun ne ei pääse niille klubeille silloin, kun se aihe on tosi tässä ja nyt. Niin huoltovarmuuskeskukselle monella tässä matkan varrella olevalle asialle olisi voinut nauraa tässä niin kuin kevään klubeilla, tehdä aina yhden, kaksi ajankohtaista juttua. Mutta ei niitä, kukaan niitä nyt jaksaa sitten enää niin kuin tehdä, mutta en mä tiedä, ehkä silloin kun siitä syövästä teki niitä juttuja, niin jotenkin se on ollut myös itselle tietenkin ehkä terapiaa ja sitten ehkä vähän yleisöllekin terapiaa ja sitten kun rohkaistui niitä kirjoittaa ja kertoo ja liiatteleen tarpeeksi, niin ne meni niin kuin paremmin läpi, että ensin kun niitä vähän huonokuntoisena kertoi sillä lailla varovasti, niin ne ei ehkä ollut ihan vielä niin valmiita. Ja sitten tavallaan sit on ollut niinku kiva toisaalta jatkaa sitä aihetta, koska mulla on sitten siellä syöpäpiireissä niitä fanejakin ja katsojia, jotka on itse läpikäyneet syövän tai joku heidän tuttavaansa. Mutta sitten toisaalta tietysti se, että ei pääse jostain aiheesta irti ja eroon, että se leimaa, niin onhan sekin rasittavaa. Mutta sille täytyy tapahtua tavallaan sille aiheelle jotain, että se niinku häviää. Sitten mä haluan pitää niitä syöpäjuttuja. Esimerkiksi Grönruusin Japehan sanoi mulle jossain kohtaa, että mistä sä sitten puhut, kun sun äiti kuolee. Niin esimerkiksi sitten, kun äiti kuoli, niin mulla oli hirveä tarve heti ruveta puhumaan niinku siitä, että nyt se kuoli. Mä oon ihan helvetin helpottunut. Niinku tavallaan, että jatkaa se saaga niinku loppuun, mutta kehittää sitä jotenkin sellainen eteenpäin, että ei enää huvittanutkaan kertoa niitä. No, vähän paha mennä kertoa juttuja, että odotan, että äiti kuolee, kun no, nythän se sitten kuoli. Onko hyvä nyt? No itse asiassa ihan okei, ei jos mitään. Tätäkö sä toivot? No joo, no nyt kun kysyt, niin joo. Niin, tavallaan. No olihan se nyt vähän yllätys, on nyt vähän surullinen, mutta no, eihän tämä nyt sillä lailla mikään yllätys ollut. Syrjän Antti sanoi mulle hyvin, että olethan sä nyt tehnyt sitä niin kuin luopumistyötä äidistäsi viimeiset 10-15 vuotta. Hyvä pointti. Näinhän se on, että kun se on elänyt niissä jutuissa, niin kyllä niihin väkisinkin sitten jossain kohtaa tulee joku. Mutta kun nämä on ollut niinku henkilökohtaisia juttuja, niin on ollut kiva tavallaan niinku miettiä uusia näkökulmia, koska sitten se, että olisi joku... No kyllä mua niinku houkuttaa tavallaan se, että nyt koronan aikana niinku vääntäisi sen 20 minuutin uuden setin. Ei koronaa, ei syöpää, ei äitiä. Mistä ne aiheet sitten niin kun tulee? Kyllä ne meinaa vähän, sitä jää niihin omiin juttuihinsa vähän sillai jumiin, että saisiko nyt vesijuoksusta jotain uutta näkökulmaa, varsinkin kun et pääse vesijuokseen. Et kun on niin kun jotain lempiaiheita, jotain liikuntaa, vesijuttuja tämmöisiä, niin juuri tuossa googlettelin jotain, mikähän se oli, joku peli, jossa Ankan vaginalla pelattiin jotain, mutta mä en saanut sitä auki, mä en osannut hakea sitä. Mietin, että mitä uusia harrastuksia tässä voisi keksiä, että voisiko ruveta vaginalla pelaamaan mobiilipeliä. Ankan vaginalla pelataan jotain. Okei, mä en tunne peliä, mutta jos mä olisin vaakkolampelainen Ankka, niin mua justiinsa jännittäisi kovinkin paljon. Niin, joo.
Mutta se, että niinku, kyllähän tämä aikaa on niinku pohtia ja miettiä. Vaikka yleensä se on aina niinku hyvä tota excuse sille, että on niin kiire, kun tekee keikkaa, niin ei ole aikaa kirjoittaa uusia juttuja. Ja sitten kun on aikaa, ettei ole mitään tekemistä ja päivät ei erotu toisistaan, niin mikä helvetti siinä on, että ei niitä juttuja kyllä yhtään sen enempää niinku synny tässä. Että mikä se excuse niinku nyt on? Liikaa aikaa, liian vähän virikkeitä, tämä on kuin BB-talo. Niin, eikä kerkeä edes tehdä niitä sijaistoimintoja, että vaatekaappia ei tule siivottua siltikään. Niinpä. Mutta jos olisi hirveä kiire, niin sitten ehkä tulisi siivottua, kun sillä saisi blokattua kaiken muu. Niinpä. Mut kaivataan sitä, että kun jotain asiaa miettii tosi paljon, niin sitten se purkautuu silleen, että sieltä löytyy niitä uusia kulmia ja niitä juttuja. Että silloin kun mulla paukkas syöpä, niin silloin se ymmärrettävästä syystä oli tosi paljon pinnalla, koska ei mulla ollut ikinä ollut mitään niin kuin vakavaa sairautta, ja sitten yhtäkkiä se heitetään päälle, ja sit sitä miettii tosi monesta eri kulmasta, ja sitten kun se on tosiaan sään niin kuin kummallinen kokemus, että onhan se nyt pikkusen käy hämmentään, kun lääkäri kertoo, että sä teit positiivisen raskaustestin. Ja, aivan. Ja sitten, siitä sitten niin kun alkaa kummallinen tapahtumaketju. Ja sitten muutama kuukausi myöhemmin huomaa, että mä oon sun kanssa niin syöpäsiskojen tekeväisyyskeikalla puhumassa niin 100 kaljulle naiselle. Ja niinpä. Aivan. Se oli häkellyttävä keikka, kun mä ajattelin, että kyllä mä tämän hanskaan, että niin kuin ei tämä ole, niin kuin, ei tämä ole mitenkään poikkeuksellisen vaikea. Sitten mä tuun sinne paikan päälle, katon sitä yleisöä ja sitten totean, mikä se on, kun alaleuka rupeaa väpättämään. Aivan. Että eihän mä nyt sitä hanskanut, piti mennä ulos vähän haukkoa happea ja sitten tulla uudestaan. No nyt tulin kertomaan teille kiveksistäni. Niinpä. No kyllä mulla oli viime joulukuussa myös sellainen keikka, kun onkohan ne nyt mikkähän Euroopadonnat. Siis kun on rintasyöpäsiskoja on parantuneita ja sitten on näitä kroonikoita, jotka ei ikinä parane, niin mä olin saattokodissa keikalla. Ja sitten mä jännitin aika paljon sitä, että jos sinne tulee siis näitä saattokodin hoidokkeja tai siis potilaita. Ja työnnetään sängyllä sinne, että siinä vähän sitten, niin kuin, no yksi siellä oli pyörätuolissa istuva ihan suhteellisen virkeäkin siinä kohtaa ja sitten niitä kroonikoita ja sitten vapaaehtoiset. Musta tuntuu, että ne vapaaehtoiset enemmän oli niin kuin säikähtänyt mun jutuista, vaikka mä olin niin kuin miettinyt, että miten mä siellä sitten niin kuin voin kertoa. Ja sitten mä ajattelin, että se on ihan sama, mitä ne vapaaehtoiset ajattelee, koska ne on todennäköisesti terveitä. Että mä teen tätä näille rintasyöpäsiskoille ja yhdelle, joka oli siellä hoidettavana. Et se on aivan sama. Että jos ne nauraa ja nauttii, niin tämä on niinku ihan fine. Mutta kieltämättä kyllä niinku tuollaisesta tulee, siitä kohderyhmästä saattaa tulla vähän paineita. Ja just sitten, että voinko mä nyt sanoa. Että kyllä mä välttelin sitten vähän niitä aiheita, että en mä nyt kauheasti siellä sitten halunnut äidin kuolemaan liittyvistä toiveista. Kun ihmiset sitten kuitenkin on enemmän tai vähemmän lähellä kuolemaa, niin sillä, että se on epäkorrektia. Syövästä voi revitellä ja puhua mitä vaan, mutta siitä kuolemasta en sitten kauheasti puhunut. Tässä oli niin kuin hieno siirtymä, että me tehtiin aasinsilta pallijutuista palliatiivisella laitoksella. Joo, kyllä. Peillähän ne alkaa molemmat. Joo, ja molemmat alkaa pallilla myös. Palli. Mikä palli? Kyllä, ja toi oli oikeastaan myös sellainen fiilis, minkä mä itse huomasin, että ne, joille se aihe oli itselle lähellä, niin ne ei kokenutkaan sitä toisin kuin voisi luulla. Niin kauan kuin se käsittelytapa on kunnioittava, niin ne ei kokenut sitä niin dramaattiseksi kuin ne sitten, jotka ei ollut käsitellyt sitä. Että niin kuin yksi tyyppi, joka oli niin kuin oman äitinsä menettänyt syövälle, tuli keikan jälkeen kiittelen, että kyllä, kiitos, hyvä. Ja hän oli niin kuin työstänyt sitä surua, ja hänellä ei ollut mikään ongelma, että nyt aiheesta puhutaan. Mutta sitten jos niin kuin yhtäkkiä sulle tulee eteen joku, mitä sä et ole elämässä joutunut käsittelemään, niin,
niin kyllähän se nyt monta ahdistaakin. Joo, ja kyllähän mäkin olen niin nähnyt niitä reaktioita joskus Turun jollain festarikeikalla, joku itki eturivissä. Mä en voi niin kuin tietää koskaan, niin kuin, että mikä juttu se on, mikä kohta on niin kuin uponnut tai mikä on tehnyt se vaikutus. Kyllähän se nyt vaikuttaa jotenkin hirveästi sitten esiintyä, kun sä rupeat miettimään, että ai helvetti, loukkasinkohan mä nyt tuota vai mikä tämä juttu oli, mutta tota... Vai onko joku ihan täysin ulkopuolinen joo, juttu? Joo, että... eihän se, että joku vaan on assosioitunut tai laukassut jonkun jutun. Ja kyllä mä nyt jossain vaiheessa keikkailu on tajunnut senkin, että jo kaikki ei tykkää eikä tarvikaan tykätä ja voi kävellä pois keikalta ja voi olla liian ronskia kielenkäyttöä, liian alapäätyylistä, liikaa kiroilua, liikaa sanotaan asioita suoraan. Et se on ihan fine, koska mä pidän siitä ajatuksesta, niin kun mä oon kehittänyt itselleni sen ajatuksen, että ne, jotka tykkää, niin ne tykkää enemmän ja ne, jotka ei tykkää, niin sekin on ihan fine. Et mieluummin sitten semmoista, että ei kaikkien tarvikaan tykätä mun tyylistä, enkä mä väitäkään tekeväni lasten kutsuja olevani mikään niin siisti koomikko. Et mä oon kuitenkin sen verran iällä, että mulla on oikeus tehdä niinku just sen tyylistä komiikkaa ja kirjoittaa just niin räävittömiä juttuja kuin mä haluan. Niin, et toki mä sit mietin, niinku, että mä nyt hääkeikalle nyt pääsääntöisesti kertoo gynekologisia vaivoja, niin enkä äitini kuolemajuttuja. Et on mulla nyt muitakin juttuja, mutta nehän on sitten taas niinku, ne on sit niin eri juttuja, kun ne on sitten taas niin intiimejä yksityiskeikkoja, niin niillähän ne sitten... Siellä on niitä samoja teemoja, jotain kuin mulla köntä julkisuusjuttuja, kukkaistyttöjuttuja ja milloin mitäkin. Että niistä pystyy varioimaan aina sitä keikan sisältöä, ettei ne nyt ole ihan identtisesti samanlaisia ne keikat, riippuen siitä, missä niitä tehdään. Ja tässä kaikessa näkyy se, mikä tässä on se hirmu sympaattinen juttu, että kun sulla nämä aiheet on tosi rankkoja ja mustia, mutta sitten samalla niin on tuollainen niin kuin ylitsepursuava positiivisuus siinä takana, että koko ajan on se, että voi saatana, mutta tämähän on ihan fine. Se on niin kuin stoalainen lähestymistapa. Aivan. Joo, no kyllä sille asenteelle on nyt ollut kyllä käyttöä vähän tässä koronan aikana, koska opin jossain kohtaa matkan varrella tämän hienon termin resilienssi, mikä on niin kuin kykyä kohdata kaikkia ongelmia ja selvitä niistä. Niin kyllä tässä on vähän ollut resilienssi jotenkin koitoksella välillä, että jotenkin vaan vituttanut ihan yli lujaa. Ja sitten tietää, että se on ihan turhaa niin kuin energiaa haaskaamista semmoinen, että senkin asia voisi käyttää vaikka uusien juttujen kirjoittamiseen tai vaatekaapin siivoamiseen tai sitten sohvalla napan yhtään kaivamiseen ja miettimiseen, että miksi en saa mitään aikaiseksi, miksi kukaan ei pyydä minua mihinkään. Mutta mulla on ollut niin kuin hirveä tuuri nyt esimerkiksi, vaikka en nyt ole kirjallisesti saanut mitään merkittävää aikaa, niin mä oon ollut tosi monissa podcasteissa ja mä en ole tehnyt mitään, kaikki nämä virikkeet on tullut, kun ihmiset on pyytänyt mua mukaan niin tekee jotain. Se on kiva, että joku muu on aktiivinen, niin mä voin sitten sinä kivellä sitten olla se. Minäkin olen ollut podcastia tekemässä. Tein PR-työtä. Tein, ja... Kyllä, kaikkien alojen asiantuntija, ihan mikä aihe tahansa, niin aina löytyy vastauksia. Niin, ja nythän me ollaan keskusteltu intranet-projektien haasteista 1900-luvun lopun teleoperaattoriympäristössä. Kyllä, tosiaan se oli 2000-luvun alkua, mutta anyway, kuitenkin. Close enough. Ihan, joo, sinne päin. Joo, toi, mä olen kuullut tästä aiheesta, mutta niin veikkaan, että ihan kaikki ei tiedä tästä hetken, se oli kukkaislähettiläs, vai mikä joo. Se termi oli? Sut valittiin kukkaislähettiläksi. Joo, mitä siinä tapahtui? Kukkaistyttö on niin kuin se virallinen termi, että se on ollut tämmöinen traditio, mä en muista montako kymmentä vuotta, mutta Tampereella valittiin aina, kun täällä oli kukkaisviikot elokuun lopussa, niin sitten joku herraseura kokoontui valitsemaan kauniiden tyttöjen joukosta. Ne varmaan pläräsi niitä valokuvia ja joivat alkumahoolia ja ja sitten kun vaihtui vähän kukkaisviikkojen tämä organisaatio, se on Tampere tunnetuksi ry ja alkoihan sinne sitten kukkaisviikot ry, mikä se konklaavi nyt on, niin he halusivat vähän muuttaa sitä systeemiä. Ensinnäkin ne kukkaisviikot muuttuu, kun Tampereella on ollut isot ratikkatyömaat ja sinne keskustorille ei oikein ole päässyt, niin se muuttui silloin 2018
pidettäväksi kesäkuulle, ja se oli ihan toisenlainen konseptiltaan, ja sitten mulle soitettiin ja kysyttiin, että haluaisitko olla kukkaistyttö, ja sitten mä mietin, että mä en ole nyt kyllä ihan varma, että onkohan tämä nyt loppujen lopuksi ihan hirveän hyvä idea. Ja sitten, soititteko oikeaan numeroon? Niin, että onko tämä nyt joku vitsi. Niin, no sitten mä nyt suostuin vähän sillä lailla kieliposkassa, että no joo, jos mä nyt voin olla sitten vaikka kukkaislähettiläs, niin voin mä nyt siellä hiihdellä muutamissa tapahtumissa niin kuin sellainen kukkaseppele päässä, että ei kai se nyt haittaa. Että minähän tykkään kukkasista. Nuorempana tykkäsin myös mehiläisistä, mutta se puoli on nyt jäänyt vähän vähemmälle. Mm. Niin sitten mä olin niin kuin sen yhden kesän niin kuin sillä manttelilla. Ja sitten siinä kävi vielä niin, että seuraavana vuonna, viime vuonna valittiin sitten vaan kukkaispormestari. Että siinä on aina ollut sitä kukkaispormestari ja kukkaistyttö, joka on niin kuin edustanut sen vuoden. Nyt mä en tiedä, onko tänä vuonna valittu siis ketään, että nyt varmaan vähän toi korona on pistänyt kaikki jäähdyn. Mä oon viimeinen kukkaislähettiläs. Et sen jälkeen ei ole niin kuin valittu ketään. Et mä saan kantaa niin kuin sitä orjantapora, mikä tappura se nyt on. Orjantappura. Orjantappura, niin. Kato, kun ei oikein toi Jeesus-sanasto halussa. Niin mä oon niin kuin ikiaikainen forever kukkaistyttö. Hallitseva kukkaistyttö. Niin. Vähän niin kuin James Bond-tyttö, niin mä oon sitten kukkaistyttö. Tai saman tapaan, kun nyt Suomi on edelleen lätkän hallitseva maailmanmestari, kun korona peruutti nämä MM-kisat, niin nimenomaan. Kyllä, toi on sellainen, jolla mä ainakin aloittaisin CV:ni. Aivan. Hallitseva. Muistinkohan mä laittaa sitä tuonne apurahahakemukseen, se olisi ollut hyvin olennainen. Kuinka mä nyt olen saattanut semmoisen unohtaa? Pahus. Kyllä. Ton niin kuin vaikeiden aiheiden käsittely niin onko sulla vaikeita aiheet käsittelyssä sen takia, että ne pyörii mielessä, vai tuleeko sulle tällainen katarttinen olla sellainen, että niin, nyt kun sen on saanut pois sydämeltä, niin tulee, että nyt se on täytetty? Jotenkin en mä edes ajattele niin kuin jotenkin sillä, että mä nyt tekisin niitä juttuja mitenkään erityisen vaikeista aiheista. Että okei, mä saan varmaan niin kuin iästä vähän sillai bonuspisteitä, että jos niin kuin nuoren, no okei, Eero Korson musta huumori on rankkaa ja jakaa ehkä mielipiteitä, ja hän tekee melkein, esimerkiksi on melkein one-linereita, ne sen jutut tosi lyhyitä kuitenkin, ja kulmikkaita, että ihmiset ei aina välttämättä osta niitä. Mutta tykkään hänen huumoristaan kovasti. Mut usein myös taas ostaa, sitten kun ostaa, niin sitten räjähtää. Joo. Niin, mutta se, että mä en tiedä, saanko mä nyt jotenkin sitten niin kuin iän myötä, mä saan niin kuin nykyään jo ilman palautettakin, että mä saan sanoa niin kuin asioita ääneen jotenkin. Että mä en ajattele, että mä nyt kirjoitan mitenkään tietyllä tavalla vaikeista aiheista. Mä vaan kirjoitan semmoista aiheista, mitkä kiinnostaa mua. Mm. Että jos mä oon niinku puhunut vanhasta äidistäni ja kehariveljestäni ja okei, sitten kun se äiti kuoli, niin sitten mä oon puhunut, kuinka veli on muuttanut ja että mä oon perustanut keharitinderin ja että hänellä on vähän rahaa, säästöjä ja iso muna, että jos joku on kiinnostunut, niin saa hänet, että itsellä ei ole hänelle mitään käyttöä, ja hän odottaa tuolta kauanneesta. Niin se, että ne on niin jatkumoa tavallaan sille, mitä mä oon kertonut jo aikaisemmin, koska mullahan oli se juttu, että kun äidistä aika jättää, mä vien mun veljen bordelliin tai annan sille itse. Sillä, että se on hyvä ottaa niin se joku juttu ja käsitellä sitä sit vaikka uudestaan, että niin, että tämä tilanne on tässä, sillä voi vittu, että tuli sanottua. Niin, että sulle vaikeat aiheet on vaan aiheita. Niin, no ei, en mä niin kuin ajattele, koska se, että mä kirjoitan vaan semmoisista aiheista juttuja, mikä kiinnostaa mua itteeni. Mm. Että vaikeita aiheita olisi sellaiset aiheet, mistä mun täytyisi kirjoittaa juttuja, jotka ei kiinnostaisi mua pätkääkään. Mm. Että kun seurasin aikanaan, kun noi tyypit teki ilmastonmuutoksesta juttuja siihen johonkin ohjelmaan, ketä niitä nyt oli, Iikka ja Johanna ja ketä kaikkia.
Niin se on vaikea aihe, jos ei se kiinnosta sua ja jos et sä saa sitä niin kuin mieleisiä juttuja, mitä sä voit käyttää niin kuin myöhemmin. Mm. Eihän ne nyt ne aiheet, mistä saa juttuja ja saa hauskoja juttuja, niin nehän on vaan hyviä aiheita. Niin ja mikä ikinä, niin kun, mistä ikinä tietää, että mulla on useampia juttuja rahan nettonykyarvosta, mikä niin kun diskonttaus ei ole ihan sellainen niin kun perinteisin, ootteko te pariskunta ja lentokoneen ruoka on pahaa tyyppinen juttu, mutta tollaisia asioita joskus ajattelee. Se on kaupallinen koulutus kieroutta. Niinpä, näinhän se on. Että se, että mitä se pää tuottaa sitten niin kuin ulos, mistä haluaa lähteä ruveta kirjoittamaan juttuja. Niin. Joo, en mäkään ajatellut, että nyt tähdätään niin kuin maan ykkösdiskonttokoomikoksi, koska se skene ei ihan hirveästi vedä. Mutta. Aivan. Mutta onhan semmoinen niin kuin tietynlainen erikoistuminen, niin onko se nyt erikoistumista tai ei, niin se antaa semmoisen erilaisen näkökulman tavallaan tarkastella asioita. Tai sitä voi hyödyntää, että musta on hyvä esimerkki ollut nyt, kun Syrjän Antti on nörtti, joka tekee komiikkaa, niin kuinka hienosti hän on pystynyt niin kuin tämän korona-ajan sit hyödyntämään taas sen, että hän on niin kuin pystynyt tekemään keikkoja täältä näiden ohjelmien välityksellä, eikä se kynnys on niin iso kuin sitten taas meillä monella muulla, että yhdessä Zoom-istunnossa palaverissa piti ruveta tekemään keikkaa, niin ei saatana, mä olin niin puissa ja päätin, että never again. Että mä voin osallistua ihan mihin tahansa, mennä kaljaa maistelemaan johonkin baariin tai osallistua tietokilpailuun, Insta-live, mihin tahansa, mutta keikkaa en niin kuin pysty tässä kotioloissa, tässä istuvillani niin ilman housuja, tietysti oma valinta. Niin se, että tämä on niin perversi tilanne niin kuin jotenkin lähteä tekemään keikkaa, että mä haluan tehdä sen seisoviltani housut jalassa, kengät jalassa kodin ulkopuolella. Et sä tätä kyllä kysynyt, mutta ihan sama mä vastasin. Ei siis, tämä podcast on loppupeleissä, niin kun mä täytän välit kysymyksille ja sitten ihmiset puhuu jotain kiinnostavaa. Ja se, että onko näillä mitään korrelaatiota, niin se on yksi ja sama, koska kaikkein parhaat setit tässä on, kun lähdetään villeihin ja vapaisiin assosiaatioihin. Mutta kyllä noi niin kun, vaikka katsotaan niin maailman kovimpia tyyppejä, joku John Oliver, sen kun se teki ekat pari noita koronalähetyksiä ilman yleisöä, niin sen taimi oli ihan hanurista. Siis se ei enää osannut taimata. Nyt se on skarpannut ja sitten kun mä oon vertailu, että mitä joku Seth Meyers tai Conan tai ketä muita näitä on, Samantha Bee, niin niillä oli niin kuin selkeästi parempi taimi ja nyt porukka alkaa niin kuin löytää sen, että kun se selkärangasta tuleva, että tadadada, punchline. Ja sitten seuraava juttu alkaa, tyyppinen, niin kun ne on päässyt siitä irti, niin onhan tämä nyt kummallista. No toisaalta niin kun kertoo vitsejä eläkseen, niin onhan sekin nyt vähän kummallista. No onhan se kieltämättä jo. No kyllä mäkin katsoin, mä en ole katsonut noita kansainvälisiä juttuja, niin kuin sä oot tehnyt, mutta ihan riitti, kun Jonas Nordmanin showta katsoi niin kuin sen, että miten se niin kuin huusi sitä, että herranjumala, yleisö, tulkaa ja auttakaa, että kuinka paljon se haki niin kuin turvaa niistä muusikoista. Ja sitten kun se jotenkin rentoutui, ja ne muusikot on myös niin kuin antanut sille responssia, niin sen on helpompi tehdä sitä, mutta on se kova paikka. Mä tein itse yhden nauhoituksen sillä lailla valkoinen studioseinä ja ilman yleisöä, niin mä melkein rakastuin siihen kuvaajaan, vaan sen takia, että jotenkin, tiedätkö, siellä kameran takana vähän niin kuin hytky tai antoi jonkun elonmerkin, että joo. Näkyy pulssi. Niin, no niin, pikkusen käsi heilu. Että kun on tottunut niin kuin reagoimaan sen yleisön mukaan tai vaihtaa juttuja ehkä sen lennosta sen mukaan tai jotenkin ottaa kontaktia, niin se on iso puute, että ei sitä ihan taivu. Tai ainakin se kestää aikaa, täytyisi keksiä sitten jotakin vähän eri formaattia siihen. Niin kyllä mä oon kanssa miettinyt, että niin nyt jos tää noi perinteiset keikat ei niin ala ihan samalla volyymillä pyöriä, niin sitten kaiken näköistä muuta huumoria, että rupeeko kasaan sitten niin kuin jotain niin kuin
podcast-muotoista huumoria soolone, joka olisi sitten ihan voimakkaammin käsikirjoitettua, eikä niin kuin tällaista keskustelutyyppistä, tai sitten kasaisiko jotain niin kuin lyhyitä sketsejä, tai tekisikö, jotenkin niin kuin koko ajan hakee sitä, että niin kuin joku kanava päästää ulos, vai rupeeko tekemään hauskoja lauluja, vai rupeeko mä tein yhden tuossa männäviikolla, ja ihan vaan sillä, että nyt se piti saada pois koneistosta, ja ei sillä, että niin kuin lahjoja olisi, vaan sinä, että halu julkaista. Aivan. Se on ollut hauska katsoa tuota Instassa tai jossain Aku Hirveniemen videoita, missä hän viihdyttää varmaan lähinnä itseään tai Kalle Lampereä tai ketä tahansa, että toisella se niin kuin on nopeammin purkautunut ulos jonain tarpeena tehdä, niin kuin, on se sitten podcasti tai video tai mikä tahansa, kun sä et pääse esiintyä. Et kyllä mäkin olen huomannut sen, että itsessä on kyllä sitä introverttipuolta, että haluaa ja tykkääkin viettää aikoja yksin, mutta sitten taas niin kuin se ekstroverttipuoli on niin kuin sillä, että vittu, tämä riittää nyt. Et nyt pitää ihmistä tänne ja äkkiä, niin kuin, että tuutte nyt ja rakastatte mua ja taputatte selkeä, juodaan kaljaa yhdessä ja no niin, nyt te voitte mennä. Nyt mä sain niin kuin tyydytettyä tämän kiintiön, tankattua teistä ja te tyydytte musta kaiken ja mä menen taas lataan kotiin. Että tämä paljastaa vähän semmoisia jänniä piirteitä itsestä, että mihin niitä ihmisiä esimerkiksi tarvitsee. Mm. Se, ylipäätään se, että tulee koko ajan niin kuin jotain tapahtuu. Että nyt kun himassa on viettänyt ihan hitosti aikaa, niin huomaa, että kuin paljon sekin helpottaa, että täällä on kaksi kissaa, jotka tekee koko ajan jotain ihan vaan satunnaista. Silleen niin kuin ei mitään positiivista, ei mitään negatiivista, vaan se, että vaan niin kuin jotain satunnaista tapahtuu, niin kuin paljon se jeesaa siihen verrattuna, että kuuntelisi, kun kappikello sanoo tik-tak, tik-tak. Mutta jossain vaiheessa oli jo näitä videoita ja tämmöisiä huumorimeemejä siitä, kuinka kotieläimätkin odottaa, että niiden isännät ja emännät lähtisivät helvettiin, että ne saisi olla vähän aikaa rauhassa. Kissa on täyttänyt jo 6 veroilmoitusta ja tehnyt oma podcast-sarjansa, että Henkkalehto on paska, Henkkalehto on paska, mä haluan mun vapauteni takaisin. Tuolla toinen kissoista on esiintynyt tässä podcast-sarjassa, että toisen kehräys oli jonkun loppumusan lopussa ja sitten jonkun introjuontoa, kun tein, niin sitten vierestä kuului mau, kun herra halusi ruokaa. Aivan. Niin sä oot vielä pitänyt niitä nälässä kaiken lisäksi. No, niiden näkemys nälästä on se, että ruokaa ei ole annettu viimeiseen 15 sekuntiin. Että, aivan. Että ne on kiittämättömiä ja niin kuin loppumaton. Ne on ankara yleisö. Niitä, ne on täysin niin kauan kun tulee rapsutusta ja märkäruokaa, niin kaikki on fine, mutta jos jompikumpi loppuu, niin sitten aletaan huutelemaan, että nyt ei käy. Mutta kyllä toi ihmisenkin aika hyvin pätee, että rapsutus ja märkäruoka on monen päivän pelastus. Joo, ja nyt korona-aikaan niin etenkin märkää on mennyt enemmän kuin tavallisesti. Kyllä, joka päivä olisi syytä ottaa. Ei edes mikään juhlaa, ihan vaan semmoista mieltä koronalamaannusta. Jokainen päivä on yhtä juhlaa täällä. Nimenomaan. Jokainen päivä on chanssi ottaa juotavaa. Joo, se on mahdollisuus. Meinasin mennä jo eilen torille niin kuin kaljatölkin kanssa sillä, että mä näen ihmisiä ja juon kaljaa siinä ja viihdin, mutta täällä satoi eilen niin rankasti räntää, että mä ehdin kyllä käydä torilla, mutta siellä oli penkit märkänä ja siellä oli viihtysää. Muakin on vähän houkuttanut sen niin kuin puistokaljottelu, mutta ihan vielä ei ole riittävän lämmintä siihen, että ja kun se olisi sellainen sosiaalisuuden tapa, että voisi ottaa turvaväleillä ja huudella sieltä tutuille. Niin. Ja ihan tuntemattomille. No se oli vain kiertoilmaus, että tuntemattomat on vain tuttuja, joihin ei vielä riittävästi ottanut kontaktia. Aivan, se on, minulla on kaljaa, teille ei. Ei minullakaan ole seuraa. Minullakin on tylsää. Viimeksi olen puhunut oikealle ihmiselle 3 viikkoa sitten. 3 kuukautta sitten.
Ja silloinkin oli, ja tässä vaihtorahat. Aivan, niinpä. Jos huumorista puhutaan, niin moni tätä kuunteleva on joko ottamassa ensimmäisiä askeliaan tai harkitte ensimmäisiä askeliaan koomikoksi ryhtymisessä. Ja mä tiedän, että mulla on sen verran taustatietoa, että sä oot ilmeisesti tulevia koomikkoja opettanutkin tuolla Oriveden opisto, kun tämän mestan nimi oli. Joo, se on nykyään Aalmanin opisto, se siirtyi ne opetukset sinne. Ja, no nyt ei viime kesänä, tänä kesänä ei ole, viime kesänä ei ollut, koska mä yritin muuttaa viime kesänä sitten sen kurssin vähän tämmöiseksi jatkokurssiksi, koska mä ajattelin, että itseni kannalta, että olisi kivempaa, jos ihmiset olisivat tehnyt vähän ja tulisi tämän kurssille, mutta ei sinne sitten tullutkaan jengiä. Että mä oon vetänyt joku vähän yli 20 kurssia. Osa niistä on ollut tämmöisiä Science Slam-valmennuksia, että ne ei ollut stand-up-kursseja, vaan siinä niin kuin tieteentekijöitä on sparrattu tekemään 10 minuutin viihteellinen esitys omasta tutkimusalastaan. Mutta ne on ollut vähän nyt vastaavia. No henkilökohtaista sparrausta. Ne stand-up-kurssit on ollut sitten semmoisia noin 15 hengen kursseja ja sitten porukat on valmistanut siellä noin 5 minuutin esityksen. Ja sitten siellä Almanillakin siellä on ollut ihan niin kuin huikea se taso, montakohan kurssia mä sitten vedin siellä Orivedellä aikanaan, 2 tai 3. Ja sitten on ollut noissa muissa, mä oon ollut jossain Salossa ja Forssan Vareen opistossa ja Länsi-Suomen opistossa tässä vuosien varrella. Niin se, että yhdellä kurssilla siellä Almanilla pystyttiin tekemään tunnin show, koska siellä oli paljon tyyppejä, jotka oli kirjoittavia, oli näyttelijöitä silloin ja toimittajataustaisia henkilöitä, että me vedettiin siellä oikein niin kuin kunnon setti, mitä oli kyllä aika haastavaa niin kuin muutaman päivän kurssin jälkeen tehdä semmoinen urotyö. Sitten mä olin päättänytkin, että seuraavalla kurssilla, että en kyllä laita sitten ihan niin paljon eforttia siihen, että se oli vähän haastavaa. Ja sitten se seuraava kurssi sattui olemaan sitten semmoinen, että ei niille niin kuin se oli liian lyhyt kurssi, ei se riittänyt se aika, että oltaisiin saatukaan kasaan, enkä mä halunnut niille luoda sitten semmoista painetta. Että nyt mä oon tavallaan miettinyt tietysti tässä koronan aikana, että voisiko niin kuin siirtää opetusta jotenkin verkkoon, että olisihan sekin niin kuin mahdollista. Että nyt mulla on tulossa yhden henkilön kanssa niin kuin tavallaan verkkokurssi, mutta hän on tehnyt jo jonkin verran, että hän käydään varmaan tällainen vähän Zoom-palaveria ja sitten hän kirjoittaa tekstejä ja esittää niitä mulle ja näin, että katsotaan miten se menee. Mä mietin siinä sitten, että voisiko sitä niin kuin periaatteessa tuotteistaa, mutta kyllä niin kuin jotenkin semmoisenkin opetuksen mieluummin sitten tekisi livenä kuin se, että näin verkon välityksellä. Et se on ollut ihan mukavaa se opettaminen, mutta se sitten taas kun jotakin 15 henkilölle yrität tasapuolisesti antaa sitä huomioon ja neuvoa ja opastusta ja näin, niin on se ihan helvetin intensiivistä ja energiaa. No itse asiassa mähän on menossa nyt muuta, en vaan muistanutkaan, Suomen teatteriopistolla, eli komediateatterin yhteydessä toimiva opisto, niin heillä on Mustosen Arimo on opettanut siellä stand-upia ja sitten heillä on impro-kurssi. Ja mulla piti olla siellä kurssi huhtikuussa ja sehän on nyt kesäkuun alussa. Eli ne on käynyt jo Arimon kanssa kurssia ja ne on kirjoittanut tekstejä ja niillä on niin kuin loppunäyttö. Eli mulla on kesäkuun alussa sitten muutama päivä sen porukan kanssa. Ja jännää, kun ei ole nyt pitkään aikaa, ei ole tehnyt keikkaa, ei ole opettanut, ei ole nähnyt ketään, niin vähän semmoinen, että mitähän siitä tulee. Varmaan siitä tulee ihan, mä en edes tiedä minkä kokoinen kurssi sieltä, onko niitä 10 henkeä vai mitä. Että, eiköhän niitä 50 nyt vai 100? Niin, no ei niitä nyt 100 ainakaan, sen mä tiedän, mutta varmaan ihan semmoinen kohtuullinen määrä, että on ihan kiva mennä katsomaan sitten, että mitä ne on saanut aikaa ja mitä se Arimo on niille puhunut ja millaisita sitten yhdistetään taas impron kanssa, joka on sitten ihan eri juttu, että katsotaan nyt, mitä siitä tulee. Mikä on yleensä sellainen isoin muutos, mikä niissä ihmisissä tapahtuu ennen kurssia ja sitten verrattuna siihen, että kun ne kävelee sun kurssilta ulos uutena ihmisenä, joka tekee parempaa komiikkaa, niin mitä heille on tapahtunut siinä? No osa viimeksi, silloin pari vuotta sitten, kun
Oli se, mä en muista, saanko mä siitä ikinä sitten mitään kirjallisia palautteita, mutta yksi ainakin sanoi, että mä en kyllä tiennyt, että tämä on niin, että tämä perustuu niin paljon tämän kirjoittamiseen, että tämä on näin vaikeaa. Mä olin hyvin tyytyväinen tavallaan siitä havainnosta, niin kun, että ei se nyt ihan niin vaan synny, että kahta kättä heiluttelemalla. Hänkin oli hyvin suulas ja puhelias ihminen ja kirjoittava ihminen ja näin, mutta siitä oli kyllä hyvin pitkä matka siihen, että siitä olisi niin kuin komiikkaa syntynyt. Että kyllä sen niin kuin huomaa jotenkin, että toiset saattaa olla niin kuin tilanteessa hauskoja, ja toiset ehkä pystyy kertomaan tarinoita, ja toiset, joilla on sitten taas jotain näyttelijäkokemusta, niin ne saattaa ruveta esittämään, että niillä on vähän niin kuin maneereita, mitä pitäisi ehkä sitten pyrkiä jotenkin karsimaan. Et ei se niin kuin tavallaan sen oman tekstin ja sen oman hauskan jutun luominen, niin ei se niin ihan kädenkäänteessä käy jotenkin. Et ehkä lähinnä se niin kuin, ehkä tuollaisella yhdellä aloitteleville tarkoitetulla kurssilla, niin ihmiset, jotka eivät ole tehneet aikaisemmin komiikkaa, niin ehkä se on sitä itsensä ylittämistä ja itsensä haastamista ja osa kokeilemista. Saattaa jossain tämmöisessä kansalaisopistopiireissä tai tällaisessa opistoissa olla, naisethan käy paljon kursseja. Miehet on koomikoita ja naiset käy kursseja. Vähän tämmöinen karrikoitu juttu jotenkin, että painaa itseluottamuksella ilman skillejä. Ja niin, ei se nyt pelkästään sitäkään, mutta se vaan, että kurssilaisista suurin osa on ollut niin kuin selkeästi naisia. Mutta sitten ne tarvii ehkä osa niin kuin useampia kursseja hakeekseen sitä vahvistusta. Ja toisille se on vaan semmoinen joka kesäinen harrastus, että hei, tänä kesänä menen naamiokurssilla, hei, tänä kesänä opettelen improvisaatiota, hei, tänä kesänä opettelen kontaktiimproa, tänä kesänä opettelen kirjoittamista ja näin. Että eihän kaikkien tavoitteet jollain kurssilla läheskään liity siihen, että ne he haluaisivat stand-up-koomikoksi. Kaikille mä oon kyllä sanonut, että ei teistä tämän yhden kurssin jälkeen vielä koomikoita tuu, että jos te menette tuolla kapakassa huutaan takkia auki, että te olette koomikoita, mä tuun vetämään tätä lähtöön. Mutta se, että mä uskon niin kuin siihen tekemisen voimaan, että itse kun aikoinaan kävi kurssin, niin mietin sitten jossain kohtaa, että menkö uudestaan kurssille, ja sitten mä jotenkin niin kuin omasta mielestäni tajusin sen, että se kurssi ei ole niin kuin se oikotie sinne onneen, vaan sitten pitää vaan lähteä niin kuin tekemään ja kokeilee. Ja silloin ei ollut niin paljon niin kuin sellaisia tyyppejä, kenen kanssa olisi voinut sparrata niitä tekstejä esimerkiksi, koska se sen idea ja sen tekstin tekeminen, saaminen omaan suuhun niin kuin edes jonkinnäköiseen vitsimuotoon, niin se on musta niin kuin kaikkein vaikeinta. Ja mä joskus niin kuin pohdinkin, että mulla on varmaan kestänyt suurin 10 vuotta se, että mä oon oppinut edes niin kuin jotenkin kirjoittaa sitä hauskaa tekstiä tai sitä, missä mä kuvittelen olevan punchlineja. Et mäkin olin kirjoittanut, varmaan vieläkin saattaa jutut kuulostaa välillä pakinan omaisilta, koska mä olin niin kuin pakinoissa ja tämmöisissä lyhyissä tarinoissa, mitä mä kirjoitin henkilöstölehteen, niin opetellut sitä, niin kuin sitä pitchin muotoa, kun ei silloin, no en, ei ollut ehkä oppaita, en osaa lukea kauhean hyvin englantia, että on kaikki nämä Judy Carterin kirjat, Comedy Bibleit ja nämä, niin ne on tuo alakerran varastossa. Mä en ole sitten loppujen lopuksi lukenut, vaikka mä oon niitä kirjoja hankkinutkin. Semmoista, joku voi yrittää metsästää sitä vitsin kaavaa, mutta siinähän sitten metsästää. Se, minkä mä oon omasta kokemuksesta huomannut, että kun niin kuin vuosia on tullut enemmän, niin en mä tiedä, onko parhaat vitsit yhtään sen parempia, mutta se on tullut tosi paljon helpommaksi löytää, että mistä suunnasta sit lähtee hakemaan. Etenkin noissa, kun sit deadlinea vastaan kirjoittaa, että nyt sulla pitää olla huomenna aamulla tästä aiheesta vitsejä, niin se, että tietää, mistä ruveta tonkin, niin se kyllä helpottaa aina valtavasti. Niinpä. Mutta sen takia mä niin kun aina jotenkin puhun sitä, niin kun itsekin käytän sitä, että mä saatan mennä, mulla on niin kuin kauhea nippu tekstiä, kun mä menen jonnekin komiikkaklubille testaamaan. Eli mä pystyn tuottamaan paljon niin kuin sitä raakamateriaalia, mutta se, että tuleeko niistä mitään, niin se on sitten ihan eri juttu. Mutta se, että sä saat niin kuin edes kirjoitettua pois itsestäsi ulos sitä aihetta ja ideaa, niin se auttaa mua ainakin jotenkin siinä niin kuin se tekstimassan tuottaminen, niin siinä, että sitten voi jotain syntyäkin, kun ylipäätään vaan kirjoittaa.
joku kuvanveistäjä totesi, että niin hän tekee sen patsaan silleen, että ottaa vaan siitä niin kuin palkista pois kaikki ne osat, jotka ei ole sitä patsasta, ja siitä se tulee, ja sä taas kasat setin silleen, että otat siitä tekstimassasta ne, jotka ei ole niitä hauskoja juttuja, niin otat ne pois, ja siitä jää sitten tiukka setti. No niinpä, mutta ensin vaan täytyy helvetisti olla sitä massaa ja jotain, niin kuin, joka on edes sinne päin, esimerkiksi aihe tai joku näkökulma tai yleensä niin kuin aihe, että mistä haluaa puhua. Että, koska kun minäkin katselen sitten niin kuin jälkeenpäin aikaisempia muistiinpanoja, niin sitten miettii, niin kuin, että no haluaisinkohan mä nyt tästä aiheesta vielä puhua, että onko tämä nyt yhtään niin kuin ajankohtainen vai kiinnostaako tämä mua ylipäätään, oliko tämä edes silloin kiinnostava. Että se, että välillä minäkin yritän lukea kaikennäköistä, mitä trendejä niin kuin joka vuodelle tehdään tai mikä on niin kuin ajassa. Mikä on nyt niin kuin, mistä nyt pitäisi niin kuin puhua? Niin onhan se semmoista myllyttämistä. Eihän siihen mitään oikotietää ole. Niin kuin. Kaikki puhuu mistä haluaa. Jos mainitsit tänne, että niin aikanaan ei ollut hirveästi porukkaa, jonka kanssa sparrata, ketkä on sellaisia, jotka kirjoittaa huumoria silleen, että hattu pois päästä tasoisesti, jos pitäisi muutamia tällaisia idoliseerattavia mainita? No mä oon kuullut vähän aikaa sitten, oltiin jossain kohtaa samalla keikalla. Mä oon tykännyt aina niin kuin, Westerisen Teemun tavasta, en mä sen niin kuin, on nähnyt tavallaan sitä prosessia, kun ei olla sillä lailla oltu niin läheisesti tekemisissä tai asuttu samassa kaupungissa, mutta on nähnyt joskus niitä kolumneja, mitä se on kirjoittanut lehteä, tavallaan niitä aiheita, mitä se käsittelee, vaikkei ne ole aina mitenkään ollut tappohauskoja, niin se on ollut mun mielestä semmoinen mielenkiintoinen tulokulma. Teemu on sellainen, joka mainitaan, kun mä kysyn kaikilta tämän saman kysymyksen, niin Teemu on yksi yleisimpiä mainittavia. Niin, varmaan onkin, koska siis on tietysti se, että Teemussa aina välillä on joskus naurattanut se, että montako kertaa se on lopettanut ja montako kertaa se on aloittanut. Se on ehtinyt niin kuin aloittaa jo ennen kuin joku muu on ehtinyt lopettaa tai whatever. Nähnyt enemmän Teemun jäähyväiskeikkoja kuin muiden keikkoja. Niin, nimenomaan. Mutta hirveän vaikea nyt kysyt. Jotenkin kun mä mietin sitä sen kirjoittamisprosessin kautta, kun mä ajattelen vaan kaikkia ihmisiä, ketä niin kuin käy esimerkiksi Teerenpelissä Tampereella. Jonkin verran mä oon itse kirjoittanut Johannan kanssa sillä lailla, niin kuin, että oltu samassa paikassa ja sitten molemmat kirjoittaa. Ei sen enempää välttämättä tätä tekstiä näytetty toiselle. Mä joskus Johanna veti. Saattoi joku muukin vetää, että me tehtiin vähän semmoisia luovan kirjoittamisen harjoituksia, kokoonnuttiin muutama vuosi sitten, tehtiin niin kuin yhdessä. Yleisölle siis Johanna Tohni tuttu myös tämän podcastin aiemmasta jaksosta. Joo, Tohni joo, huomasinkin, että hän oli sun podcastissa, mutta en ehtinyt kuunnella. Mutta se, että Alin tavasta mä tykkään, niin kun Ali kertoo oikeastaan tarinoita, että se varmaan käy niitä aika lailla, se miettii niitä jotenkin ja käy niitä treenaamassa ja kehittelee punchlineit siinä, että se ei ole ihan semmoista puhtaasti varmaan kirjoittamista, että se työstää niitä niin kuin vähän eri tavalla. Jotenkin ihan hirveä lukko. On monia koomikoita, kestä mä tykkään ja heidän tavastaan tehdä, mutta mä jäin niin, kuin niin jotenkin vaan jumittaan sitä, että kuka kirjoittaa ja... Joo. Alin kirjoittamisesta on niin kuin jakso tuossa aiemmin, ja siinä niin jaksossa Ali tosiaan kertoi, että kuinka hän workshoppaa ne, että niin kasaa aiheita, funtsii niitä, puhuu niitä auki, ja sitten menee lavalle, ja siellä sitten se tapahtuu. Ja etenkin täällä Helsingin alueella Alihan käy hirveän paljon noissa niin kuin pienille klubeille tulee ja ottaa kasan materiaalia, jota sitten sorvaa eteenpäin ja sieltä sitten päätyy lopulta siihen esitykseen, joka hänellä sitten on aina tuolla joulukuun paikkeilla ja sitten sen jälkeen jutut silppuriin ja uutta,
uuttamatoa koukkuun, että se vaatii hirveän määrän materiaalia, että pystyy heittämään tunnin materiaalia silppuriin. Aivan. Sepä se, että kyllä sitten taas joskus kun ihailee jotain Andrea Wikströmiä, joka on kyllä niin kuin selkeästi tuottosa ja tekee niin kuin monipuolisesti tietysti viihdeohjelmia ja kirjoittaa niihin ja kaikkea, jos jotain puujalkailta ja mitä tahansa on ollut katsomassa, että jotain puujalkoja mä en esimerkiksi jotenkin osaisi edes kirjoittaa. Että se, että Andre on tehnyt paljon sooloja myös, niin se on ahkera. Dettaa tulee paljon ja ainoa syy, miksi ei ole tullut hirveästi katsottua, niin no ihan hitosti ruotsinkielisiä. No niin, sepä se. En tiedä, onko ne itse huomannut sen, mutta ne on ihan niin kuin käytännössä kokonaan ruotsiksi. Että. Niin, se vähän häiritsee. Kuitenkin Suomessa asutaan, niin voisi tehdä suomeksi. Mä ajattelin, että se olisi vaan, kyllähän niin kuin se on virallinen kieli, mutta se olisi niin paljon helpompaa vaan, mutta niinpä. Luulen, että toi Yle Svenskan, niin niillä on joku juttu sen kanssa, että ilmeisesti taisi haluta sen ruotsiksi. Joo, niinpä. Se ei aukene meille. Mutta se, että ihmisillä on niin erilainen jotenkin erilaiset niin kuin lähtökohdat ja erilaiset vaatimukset itselleen, että toiset niin kuin vaatii myös itseltään sen, että niillä on niin kuin vaikka 20, joka syksy tai joka vuosi uusi parikymmentä minuutin setti tai 30 minuuttia, mitä se ikinä onkaan. Että mä en ole ihan puhtaasti, silloin kun on tehnyt jonkun soloesityksen, silloin tavallaan sitä materiaalia on enemmän käytettävissä, että sä pystyt varjoimaan sieltä sitten vähän niitä, mutta kyllä se on ihan, kyllä se joskus tekee mieli vaan päästä itsensä vähän niin kuin vähällä. Että kyllä se, mä tykkäisin, että olisi semmoisia tunnistettavia juttuja koomikoilla, mitä on vaikka nähty muutama telkkarissakin, mutta että olisi myös aina niin kuin tarjota sitten uusia juttuja, että kaikki ei ole niitä kuluneita, että kaikki tunnistaa ne. Mm. Että ne on nähty 100 kertaa jossain DVD:llä tai telkkarin uusinnassa. Että se onkin se taito, niin kuin miten sä pysyt niin kuin pressinä, mutta ettei niin kuin mikään bändikään me soittaa pelkästään niin kuin uuden levyn tuotantoa, koska sitten fanit olisi siellä, hei, mitä vittua, te ette soittanut mitään niitä biisejä, mitkä mä halusin kuulla. No, ja sitten toisaalta ne on tosi surullisia bändejä, ne, jotka, niin kuin, jotka on tehnyt 5 heikkoa levyä putkeen, ja sitten kaikki vaan haluaa kuulla sen niin kuin ekan levyn pari isoa hittiä. Että. Niin. Niin, mutta näinhän se on, että ei sieltä kenenkään kultasuonesta nyt pelkästään niin kuin mitään killerikamaa ehkä tuu. All killer, no filler. jos sitten katsotaan koko tätä niin kuin komediauraa, niin onko sulla joku johtotähti tai joku tällainen soinilaisittain hillotolppa, johon... Mua hämmentää edelleen, että missä määrin hillotolppa on positiivinen asia, mutta... Se oli hillotolppa. Mä kuulin vielä, että illotolppa, ja mä mietin, että mikä helvetti sekin on. Joo, hillotolppa, tämä niin soinilainen termi, niin mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt, että millä tavalla se on positiivinen asia, tai sitten mä vaan nautin hilloni eri tavalla kuin Timo Soini, mutta mikä sulla... Tai onko sulla tällainen, että niin kuin ton kun saisi tehtyä, tai tohon kun pääsisi, tai ton kun on tehnyt, niin sitten voi laskea niin kuin mikrofonin ja todeta, että on voittanut. Ja, en mä tiedä, silloin kun olen silloin about 40-vuotiaana aloittanut, niin jossain vaiheessa mä rupesin niin kuin toistelemaan sitä, että mä teen 50-vuotiaaksi asti ja sitten mä katson, että sitten tapahtuu. No sitten mä sairastuinkin syöpään ja pidin sen vuoden melkein taukoon. Ja ei ole niin semmoisia kauhean isoja jotenkin kunnianhimoisia tavoitteita, että voisi olla varmaan semmoisia, että on tehnyt muutamia sooloja, on päässyt noille isohkoille kiertueille, ei nyt mitään omaa kiertuetta, ei ole suunnitteilla, ei riitä näkyvyys ihan siihen. Joku 4:n stand-up-ohjelmaan pääsy on kuitenkin semmoinen pieni mainos
näytepala, mikä pitää vähän niin kuin kasvoja pinnalla. Että no, sooloesitykset jatkuu syksyllä. Johannan kanssa tehdään duo-esityksiä. No se oli kiva pikkupistäytyminen Porin rakastajateatterilla, kun me tehtiin Elämäkunnossa Prokkista 2017 ja 2018. Eli siinä oli Valli Rami ja Jyvälän Toni ja Kai Tanner sitten tuolta rakastajateatterilta ja mä en muista ohjaajan nimeä, mä näen hänen kasvonsa. Tosin oloa, en muista, mutta meillä oli tosi hyvä, mukava, kiva ohjaaja, herra Nobody. Niin siinä yhdisteltiin niin kuin meidän stand-up-tekstejä ja sitten vähän draamallisia elementtejä, niin se oli ihan hauskaa. Siinä huomasi taas sen, että kuinka vaikeaa oli opetella muiden ihmisten tekstejä. Heti kun omaa tekstiä oli jotenkin käpälöity, niin sillä lailla, mitä helvettiä, eihän tämä nyt ollenkaan mennä. Oli ihan kivaa tehdä niin kuin yhdessä. Jyvälän Tonihan kertoi elämänhallinnastaan tuossa aiemmassa jaksossa, niin tässä podcastissa myös, ja siinä teemana oli tosiaan niin kuin Tonin elämänhallinta ja sivuteemana sitten komedian kirjoittaminen. Aivan. Joo, ja mun on pitänyt Toniin ottaa yhteyttäkin, jolla on nähty tässä pitkiin aikoihin. Et se oli niin kuin hauska pyrähdys tehdä siellä sitten äijien kanssa hommia suoraviivaisesti, mutta ilon kautta. Ei varmaan koskaan tuntunut siltä jotenkin, vaikka oli kuinka väsynyt tai näin, että oltaisiin tehty mitään ihan täysin paskoja esityksiä. Et mä tykkäsin kyllä sitä äijäenergiasta, millä tehtiin siellä. Niin, mitä sitten? Joo, en mä tiedä, johtuuko se nyt jotenkin iästä tai mistä. Että ei niin kuin, kun saisi tehdä töitä, jaksaisi tehdä töitä ja niitä olisi. Kaikki rokkikset, jos niitä ilmaantus ja tulisi jotkut uudetkin, niin ihan fine, mutta saattaa olla, että joskus kirjoitan vielä jonkun uuden soolon tai sitten en, että en mä nyt ole kauheasti kerinyt olla, mulla oli muutamia esityksiä komediateatterilla ja kävinkö mä Oulussa ja ennen kuin mä nyt sitten Kangasalatalon esitys peruttiin, se siirtyi syksyyn ja komediateatterilla jatkuu syksyllä, että on siinä ollut niin kuin sillä itselle ihan kivasti niin kuin sitä haastetta tavallaan 1,5 tuntia kannatella sitä showta. Että kyllä mä pelkäsin jossain kohtaa, kun mä laskin, että apua 35 minuuttia ja 35 minuuttia, että mulla pitää olla siis 70 minuuttia materiaalia. Ja nyt välillä mä saatoin heittää niin kuin ehkä 40 minuuttia ja sitten se toinen puolisko olikin 30 minuuttia. Mutta siitä nyt tulee se, että sitten taas tuollainen teatteriesitys kuitenkin, tai teatterissa tapahtuva esitys, niin se tauko vie aikaa, jos siinä on pikkujouluaika jotenkin, että sun täytyy kuitenkin synkata se esityksessä niin kuin tavallaan siihen koko illan siihen kestoon, että se on vaan jännä juttu jotenkin, että itse ajattelee aina niin sydänverellä sitä, niin kuin, että mä tämän jutun vielä teen, kyllä mä välillä niin kuin mietin, kun mulla oli jotain, tein sen päätöksen, että käsittelenkö vanha äiti, kuolema, syöpäteema niin kuin ekalla puoliskolla vai toisella puoliskolla. Ja sitten mä tein sen radikaalin päätöksen, että mä käsittelen ne ekalla puoliskolla, niin sitten mä voin palkita sillä toisella puoliskolla sen, että mä en palaa niihin aiheisiin. Se nyt tuntui toimivaan. Tosin mä sitten peidasin sieltä jossain monissa esityksissä, että en puhunut syöpämuijien pahoinvointimessuista, että jätin semmoisen pitkän uuden jutun sitten kuitenkin pois. Että kyllä se vähän sen yleisön mukaan täytyy kuitenkin sitten aina elää noissa pidemmissäkin esityksissä. Että kyllä se nyt oli, sanotaan näin, että semmoinen, että pääsi Tampereella isoon paikkaan tekemään omaa sooloa, niin on sillä nyt ollut iso merkitys. Ainahan se nyt on helpompaa mennä mihin tahansa, vaikka Tohniin tai jonkun muun kanssa vetään kahdestaan niin kuin se 1,5 tunnin setti, kuin se, että sä itse kannattelet sen koko helvetin illan. Jos se on timanttia, se on sun ansiota, ja jos se ei mene hyvin, niin sitten kaikki kaatuu niskaan. Ja niinpä. Et kyllä siinä täytyy niinku se energia jotenkin jakaa. Et kyllä se on niinku, esitykset meni ihan hyvin, ja sitten kun menin takki auki, tuulettelin baariin sen jälkeen, siellä lähibaariin, missä oli katsoja, niin sitten mä huomasin, että mä olinkin niinku ihan poikki, että mä en enää sitä olisi niinku jaksanut enää sitten niiden katsojien ja fanien kanssa sitä seurustelua, että ihmiset haluaa susta vielä keikan jälkeenkin ehkä imee vähän, että
vaikka itsellä on semmoinen, että mä annoin sulle jo kaiken siellä lavalla, että nyt mä vaan voisin täällä kaljaa nurkassa hiljaa ja mököttäisin. Että sydänveren luovuttajana jo niin kuin letkuissa 1,5 tuntia putkeen lyhyellä tauolla. Niin, mutta toisaalta toikin on sellainen positiivinen ongelma, mitä niin kuin ihan kaikki ihmiset ei joudu kokemaan, että olisi liiaksi faneja. Se on se ollut tietysti aika yllättävääkin, koska ei se nyt niin... Ei niin kauhean monta vuotta ole ollut sitä, että ihmiset haluaa ottaa susta selfikuvia. Tai se, että mä huomaan jotenkin, että joo, mulla on aika paljon villasukkia, mitä mä oon saanut fanilahjana. Jossain kohtaa mä mietin, että mitä mulla on näin helvetin paljon tämmöisiä pieniä jallupulloja. ja suklaata, korviksia. Mulla on Nakkilassa semmoisia faneja, jotka on tuonut Tampereelle asti sitten niin kuin fanilahjoja. Anna Marenki Leipomo, joka toimii Porissa, on toimittanut Porin ulkopuolelle Marenkia Ellivuoreen. Ja myös Fuengirolassa oli yllättäen Marenkia ja skumppapullo. Tosi he itse olivat siellä, mutta tulivat sillä yllättäen keikalle. Ja taas se on aika liikuttavaa kyllä myös niin kuin tavallaan tajuta se, että ai, ihmiset oikeasti niin kuin haluaa antaa sinulle jotain lahjoja. Niin, ja kokee tämän niin tärkeäksi, että haluaa, että tällä henkilöllä on hyvä olo, joka on kertonut näitä juttuja. Tuossa oli Twitterissä hiljattain, ihan, olikohan tällä viikolla, niin oli ketju, jossa porukalta kysyin, että ketkä on teidän suosikkikoomikoita. Ja sullahan oli siellä tosi monta mainintaa. Että se oli aika yllättävää, koska siellä oli kuitenkin niin kuin Andre Wikströmit, Stan Saanila, olisiko ollut niin kuin toi... Sami, ketä kaikkia siellä, mutta oli laitettu sellaiseen ketjuun, että siinä oli niin kuin tosi kovia nimiä, että mä olin ihan sellainen, että ai joku oikeasti, siis niin kuin, ai, tällainen niin kuin valtakunnallisesti ja tällainen laajasti, että sitä ajattelee aina, että joo, ne on niin kuin jotain tietyn paikkakunnan naiset, vaikka porilaiset tai kokemäkiläiset tai ehkä tamperelaiset, pirkanmaalaiset tietäjät. Sehän tuntui tosi kiva, kun mä sinne laittelinkin sitä, että mä elän tällä kehulla koko viikon. Voi olla, että elän vähän pidempään. Näinä aikoina niin kuin kulutus on sen verran pienempää, että pääsee niin kuin ihan kuukauteen tuolla. Niin, todellakin. Aivan mahtavaa. Mutta ehkä tässä voidaan niin kuin summata tämä kaikki, että niin paljon on tehty, mutta kyllä se on näyttänyt jättävän jäljen, että kyllä tästä... Kyllä tämä rimpuilu kannattaa. Kyllä se ilmeisesti kannattaa. Et niin kauan kuin puhelin soi ja pyydetään keikoille ja syksyksi on keikko. Ja tänään viimeksi tuli itse asiassa elokuulle keikka, niin minä sanoin, että ei jumalauta, tästä ei selvitään. Et kun tässä vielä vähän aikaa vetää henkeä tässä kevätkauden, niin ehkä tässä sitten jo loppukesä painetaan hommia. Ja yksityishenkilöt, joilla on rahaa ja mahdollisuus kuluttaa, niin jos joku kuuntelee, niin tilatkaa meitä koomikoita keikoille, tilatkaa trupaduureja, muusikoita keikoille. Kaikki on varmaan tosi iloisia, kun pääsee tekemään live-yleisön eteen keikkaa ja saa siitä vähän elantoa. Niin tämä on kuitenkin ollut melkoinen kurimus tämä kevät, niin kaikki keikat on tervetulleita. Joo, ja tämä oli oikeastaan se mun, niin kuin, mihin mä olin tulossa, että ennen kuin lopetetaan, niin onko jotain, mitä haluaisit promota ja toivon. tilatkaa yksityiskeikalle porukkaa, jos vaan suinkin on mahdollisuus. Mistä sut voi tilata? Mut voi tilata, ihan löytyy nettisivujen kautta löytyy suoraan yhteystiedot, tai tietysti myös ohjelmatoimistot on kurimuksessa, niin siellä on useampia ohjelmatoimistoja. Ohjelmakaupan kautta saa, ja Lappiin, Arctic Liven kautta ja ohjelmanaiset toimii Tampereella. Siellä ne on lueteltu kaikki ohjelmatoimistot, että sieltä löytyy, Magnum Liven kautta löytyy myös, niin mikä on itselle tutuin ohjelmatoimisto tai mitä kautta vaan, niin googlettamalla löytyy. Mua ei pelkästään tarvitse tilata muakin, mutta vaikka Henkkaakin voi tilata ja kaikkia muita mahdollisiin tilaisuuksiin. Joo, mä en tee itse asiassa yksityistilaisuuksia muuta kuin ihan täysin spessukeisseissä, että aivan. Että niin, ne keikat tulee sitten mulle. Joo, sä voit hoitaa ne, että mä haluan tehdä klubeja. Mä en ole ikinä kokenut omakseni sitä, että kun se tuntuisi työnteolta ja sitten taas niin kun
mä haluan tehdä tätä niin kuin tämän itsensä takia ennemmin. Niin. Aivan. Mutta rakkaudesta lajiin, rakkaudesta komiikkaan. Nimenomaan. Jos tällä nyt haluaisi ihan hirveästi tehdä bisnestä, niin sitä täytyisi tehdä niin kuin Sami tekee, tai maailmanvalloitusta täytyisi tehdä niin kuin Ismo tekee, ja Miska tekee varmaan omalla sarallaan, mutta sitten me muut tehdään vähän toisesta näkökulmasta. Rakkaudesta lajiin ja vähän rahasta ja vähän jostain siltä väliltä. Niin, ja siis kyllä mä oon tykännyt kovasti siis ihan rahasta kirjoittamisesta, että se ei jostain oudosta syystä se ei tunnu niin kuin rankalta työltä, että se tuntuu niin kuin siltä, että joo, hihat kääritään, mutta ei tunnu siltä, että voi ei, nyt joudun tänään kirjoittamaan, vaan sieltä, että jes, tänään pääsee kirjoittamaan. Aivan. Hyvä. Rakkaudesta lajiin. Rakkauslajiin on sellainen lopputeema, mihin me voitaneen tämä paketoida. Hei, suuri kiitos Anitta, kiitos, että sä olit mun seura. Kiitos. Suuret sydämet. Kiitos. Yes. Kiitos. Moi moi. Ja niillä kiitoksilla ja heipoilla lähti Anitta Ahonen takaisin Tampereelle, tai itse asiassa pysyi takaisin Tampereella, henkisesti lähti takaisin Tampereelle. Tämä oli jakso 36 Takaisin kirjoituspöydälle -podcastista. Toivottavasti viihdyit, ja kyllähän mä tiedän, että sä viihdyit, koska tuskin sitä ihan väkisin olisi tänne asti jaksanut. Meillä on 35 vanhaakin jaksoa tuolla plakkarissa, joten jos tämä kiinnosti, niin kannattaa vilkaista, että mitä kaikkea muuta sieltä löytyy. Nämä jaksot löytyy mistä tahansa podcast-vimpaimesta hakemalla hakusanoja takaisin kirjoituspöydälle tai hakemalla hakusanoja Henry Lehto, tai sitten tietenkin osoitteesta henrylehto.com. Ja jotta tämä homma on kaikkein mielekkäintä ja jotta tästä saa jotain signaalia, niin että tämän tekeminen kannattaa, niin vinkatkaa kavereille, vinkatkaa, että niin tällaista podcastia kannattaa tehdä, linkatkaa tähän, jakakaa näitä jaksoja, ja kyllä te tiedätte, miten olla hyviä ihmisiä. Tämä oli kaikki, mitä meillä oli tällä kertaa sanottavana. Kumpa mulla olisi joku suuri viisaus tähän loppuun, mutta ei tässä tarvitse olla viisas. Riittää, että sen kun vaan on inhimillinen ihminen, ja siitä tulee se samastuttava. Hyvänen aika, sit vahingossa yritän kehittää jotain suurta viisautta. Heti kun sanon, että tämä ei ole mikään korkeushyppykisa, niin sitten mä asetan riman ja rupeen hakemaan floppia. Ja tähän floppiin mä lopetan tämän lähetyksen. Kiitos. Kiitos kaikille. Mä olin Henry Lehto. Tilatkaa podcastia, jakakaa, antakaa hirveän hyviä arvosanoja iTunesissa, eikä mikä Apple Podcasts tämä nyt nykyään onkaan, mutta tehkää hyvin. Kiitos.